Hyvää huomenta. Me tultiin viikko sitten Meksikoon Cancuniin ja tänään me käydään vuokraa auto ja lähdetään päiväksi Tulumiin. Otetaan teidät mukaan sinne. Tänään tulee kiva päivä. Siellä on 30 astetta lämmintä, kello on tällä hetkellä 7 aamulla. Nyt me lähdetään aamupalalle ja sitten suunnataan bussilla tonne auton vuokraamupaikkaan. Kattokaa Jessen pöytään, sillä on tällä nallekarkit ja ripulilääkkeitä. Mulla oli maha kipeä, mä olin oikeesti sairas. Joo, täällä on kaikki ollut vuoroperää kipeänä, mäkin olin kipeänä, mutta onneksi. Mene nyt siitä, mä oon just parantunut. No mutta kattokaa ne kuka söpö, että täällä on Haribo, kahdessa eri muodossa. Katsotaan tässä just kasseja, mä oon ostanut koiran ruokaa, niin jos vaikka tulisi joku söpölini vastaan, niin syötetään niitä. Nämä on muuten maailman parhaimpia nämä aurinkovoiteet, jotka on tälleen spreijattavia. Mä en tykkää yhtä levitellä sitä voidetta, kun mä näen niin epätasaisesti. Mä oon ollut viikon ilman meikkiä, tekee ihan superhyvää iholle. Ainoa mitä mä oon käyttänyt on huulipuna poskiin. Tuohan on superkätsy. Noin, siinä on mun päivän meikki. Nyt lähdetään. Kun me tullaan takas, me vaihdetaan huonetta, koska naapuri päättää pössytellä liikaa. Käytiin yksi päivä siis shoppailee. Ja Jesse osti tämmösen aivan upean sombreron. Tää on muuten täydellinen tää huone, mutta täällä on spring break tällä hetkellä ja täällä on tosi paljon juhlioita. Ja toi pössyttelyhaju ei oo niin kummaa mieleen, niin nyt vaihdetaan sitten huonetta. Ja en valita, koska me päästään 13 kerrokseen merinäköalalle ja me ollaan tällä hetkellä kakkoskerroksessa, joten love it. Valta se kattokaa puskea, hyvä ettei olla itekin pilvessä. Ollaan all inclusive hotellissa. En tiedä mikä tää jääkaapin juttu on, koska noihin jää kovia. Jesse pyysi sittelemään näitä. Mutta täällä on ihan sairaan hyvä palvelu, koska kun me tullaan tuolta Tulumista, niin he on siirtäneet kaikki meidän tavarat yläkertaan. Ja päästään suoraan sitten uuteen huoneeseen, ei tarvitse itse lähteä roudaamaan näitä. Bussissa ollaan. Mennään eka Playa del Carmeni, siihen on 66 kilometriä. Ja siitä jatketaan Tulumiin. Oi, mä tämmöstä maistanutkaan. Onko tää ihan perus? Nää kaadetaan niinku oluen sekaan. Täällä takikset maksaa 2,34, siis ihan vaan muutama euro. Suomessa maksaa 10 euroa plus. Onko? Banditas. Banditas. Joo, mut nyt anyways, me ostetaan jotakin sipsukkaa tästä ja sit juoma ja jatketaan matkaa. Ostat noita. Joo. No tuli sit. Eikö nämä eri värisiä? Ne oli. Nämä on enchiladas, eli näissä on niinku maustetta päällä. Ai jaa, okei. Sitten ei. Mitä toi asiakas tarkoittaa? No ne on niinku kirpeitä. Kirpeitä, joo. Ja sitten missä ne perus oli, mitä sulla oli? Tämä on hampaitakin kyllä. Oi, nämä olis varmaan hyviä. Oi, ne on hyviä. Otetaanko niitä? Mitä sä ostit? Onks hyviä? Noita me syötiin lapsuudessa. Niin. Onko hyviä? Ei, ne on niin hyviä kuin oli lapsuudessa. Olemme saapuneet Playa del Carmesiin. Jätettiin auto tämmöiseen kauppakeskukseen, lähdetään suunnistaa kot rannalle. Täällä on joka paikassa poliiseja aseet kädessä. Jahas, ja minnes ne kaverit lähti sillä väli. Niin tässä on tämmöisiä hauskoja, mä en ole koskaan maistanut. Quizá probamos la tequila. Gracias. Täällä päin tää piñata on tosi suosittu, täältä voi ostaa kaikki. Karkea mä muistan mun lapsuudessa aina, meillä oli piñata synttärit ja sai hakata kepillä. Ja sit sieltä tuli tämmösiä. Playa de Carmen on kyllä tosi upea paikka, jos olette täällä päin, niin suosittelen käymään. Kierrellään vähän vielä täällä näitä paikallisia kauppoja ja sit lähdetään Tulumiin. Tässä on 60 kilsaa sinne. On kuuma. Tultiin viilentymään tämmöseen. Wow. Tequila time. Se kutsui mua äsken paparazzi barbiksi. Mua kiinnostaisi hirveästi käydä letittää koko tukka, mutta mä oon aika jotenkin kipuherkkä hiuksista, niin mä en tiedä, että repiikö sitten niin kovasti niitä, että sattuuko se. Tää on ihan kauheeta, kun näitä tulee vastaan. Täällä on näitä kadonneita ihmisiä. Vai? Noi. 16, 15, 17 vuotiaista. Se piti banaania. Kyynärtukena. Miten sä oot tuntenut? Oikeesti. Oi saa. Nyt lähdetään Tulumiin. Olemme saapuneet Tulumiin. Mikä musa. Me ollaan nyt siinä rantakadulla. Etetään joku ruokapaikka ihan ekana. Ihana ruokapaikka löydettiin.
Ai uimaa. Eihän sulla uikkareita, ne on autossa. Aki? Okei, okay, muchas gracias. Gracias. Hola, Denis. Hola. Somos cuatro. Tässä näkyy vähän tätä menyytä. Mä otan varmaan shrimp-takot. Mitä nää nyt on ehkä? Otapas hetki. Satan oli 5,40. 315 euroa. Joo, about. Siis kattokaa nyt, kuinka söpön näköistä täällä on. Kyllä vitsi. Täällä on tällä hetkellä 33 astetta lämmintä, että uskokkaa, kuinka paljon tekisi meille mennä tonne. Onneksi lähdetään uimaan tämän jälkeen. Voi, meidän ruuat saapu. Tässä on shrimp-takot. Krista otti saman. Markus otti club sandwichin ja sen tyttöystävä otti burgerit. Bon appetito. Tässä on ihanat tämmöiset majoituspaikat samassa. Niin gousi. Se on niinku Tulumin kuvatuin monumentti. Ja tähän jonotetaan nyt. Tässä on muutama henkilö meidän lisäksi. Ja 4 euroa maksaa ottaa kuva. Ton kanssa. Elikkä tän näköinen. Ihan sairaan upee. Kiitos. Ollaan menossa semmoseen luolaan uimaan. Poliisitkin pysäytti meidät äsken kysyi, että minne ollaan menossa. Mutta kuulemme joku tämmönen ilmanen luola, missä voi uida täällä Tulumissa. Ja jos ei se ole auki, näyttää kyllä aika työmaalta. Mut jos ei se ole auki, niin sit me ajetaan 18 kilsaa poispäin ja mennään. Suoraan vaan. Ui. Lähdetään katsomaan, minkälainen tää on. Tää on siis paikallisten tämmönen luola. Hei, tää on tosi upea. Siellä ne kelluu. Ihana. Tiety uimaan sinne. Mennään katsomaan yksi toinen paikka vielä. Sinne on 23 kilometriä. Se oli niin pieni, että sen takia päädyttiin mennä katsomaan. Toi vähän isompi. Tässä näkyy paikallisten asuinaluetta. Oi, nyt löytyi ihana. Mä annoin sille tällaisen. Se makaa ihan kuin Leija. Olet söpö. Joo. Mä haluaisin viedä sut kotiin. Haluaisin. Oi, kattokaa. Upea. Otettiin tähän vuokra-auto ja otettiin pelastusliivit. Of course, safety first. Mitäs tässä lukee? Onks siellä jotain? Onks tää nyt se eka? Hyi hem. Elikkä tää oli se, mikä jo auki, koska tää vaatii ohjaajan. Tuolla on tommonen sukelluskaivo siis. Sinne me emme mennä tällä hetkellä. Jatketaan. Tällä hetkellä. Mennäänpä katsomaan, onko se täällä. Tuollakin on tullut nopea lähtö. Pohja jään. Oi, tää on upea paikka. Oletan, että täällä on pukuhuoneet. Joo, täällä on vessatkin. Mä niin. On kohta ton flengan kyllä. Tää oli tosi virkistävä, ihanan viileätä vettä. Nyt me mennään katsomaan vielä toi toinen. Mitäs Markus sujuu? Kipeästi. Mutta ripeästi. Oli just sanonut, älä väitä, että et pelkää. No kyllä mä vähän pelkään. Mennään silti sinne. Elikkä tonne mennään nyt uimaan. Tii joku tällainen täältä. Tuli ilmeisesti asunut joku. Täällä on vanha poreamme tuolla. Makan näkönä. Siellä on pelastusliivit. Tässä on toi poreamme. Sitten siellä on keittiön pöytä. Juu. Nyt lähdetään autolle. Oli kyllä ihanaa toi uiminen. Me lähdetään varmaan nyt Playa del Carmesiin, kun tää oli 25 kilometriä Tulumista. Niin, Playa del Carmesiin varmaan vielä syömään. Ja huomenna me lähdetään puistoon. Voi olla, että mä kuvaan sitä vielä teille erillisen YouTube-videon. Saavuttiin Playa del Carmeniin takaisin. Sait kotiin lapsia ja muuan!
tuolla oikeesti lukee, että jos sä oot lihava tai kalju, niin sä saat ilmaisen tekilasotin. Täällä valmistellaan guacamolea. Eso es lo que viene siempre en guacamole. Sí. La cebolla, cilantro, tomate, chile, limón, sal, pimienta. Okay. Ja tässä on kaikki mitä guacamoleen tulee, plus öljy. Tässä on mun ruoka. Meksikolainen ruoka on vaan niin parasta. Nam. Nam. Luikotti pizzan. Seuraava esitys. Mariachi. Lastaskeskuksessa on vissiin joku hylätty auto. Tai ainakin näyttää siltä. Koska tää on spraymaalattu. Täällä on takakontit avattu. Tää on vähän sus. Jep. Ei mulla muuta. Nyt me lähdetään kotimatkalle.